Jos joku tässä elämässä on varmaa, niin se on se, että jokaisen naisen hormonitasapaino tulee jossain kohtaa vähän järkkymään. Mulle kävi niin, mä oon 44-vuotias. Mulle todettiin lääkärissä esivaihdevuosien alkaneen, joka aiheutti mulle levottomuutta ja unettomuutta ennen kaikkea. Ja mä päätin tehdä kaikkeni, jotta ne oireet, vaikka luonnollisia ovatkin, ei häiritse mun arkea. Ja sen takia mä turvaudun Edeliin. Edel on kehitetty erityisesti naisten hyvinvoinnin ja hormonitoiminnan tukemiseen. Ja tieteellisesti on pystytty osoittamaan, että Edel vähentää muun muassa aivosumua, väsymystä ja uupumusta, tukee jaksamista ja keskittymistä sekä oppimista ja muistia. Ylläpitää positiivista mielialaa ja lipidoakin. Edel on sun ja mun hormonitoiminnan jokapäiväinen tuki. Käy tsekkaa edel.fi.